Suojelun päämäärä on varautua vihollisen surtuhaaseiden ja muiden taisteluvälineiden käyttöön sekä vähentää niiden ja muiden vaarallisten aineiden käytön vaikutuksia suojautumalla ja palauttamalla taistelukyky. Suojeluhälytys! Suojautumisvalmistelut aloitetaan komennolla. Suojelun varaitus. Välitä varoitus muille ja varmistus sen läpimenosta. Laita suoja naamari käyttö valmiiksi. Kiinnitä suodatin ja kokeile sen tiiveys. Laita suoja naamari käyttö valmiina laukkuunsa sellaiseen paikkaan, josta se on helposti saatavissa. Täytä kenttäpullo puhtaalla vedellä ja kiinnitä juomasovite pulloon. Laita puhdistusaine purkki ja vastalääkkeen antolaite reisi taskuun. CPR. Suojeluvaroitus. Suojeluhälytys, kemialliset taisteluaineet. Sinappi, kaasu, fluori ja syaniidi. CPR. Suojeluvaroitus. CPR. Suojeluhälytys. Pue käsketty suojavarustus. Laita sadeviitta taisteluvarustukseen tai pue sadepuku päällesi. Pue käsineet päällekkäin järjestyksessä. Puuvilla laminaatti ja toiset puuvilla sormikkaat. Peitä paljaat ihonkohnat. Valmistaudu suojautumaan, jatka tehtäväsi suorittamista. Jatketaan! CPR. Suojeluvaroitus. CPR. Suojeluhälytys. Biologisilla taisteluaineilla tarkoitetaan bakteerien ja virusten käyttöaseena. Perunarutto, kolera ja brusellos. CPR. Suojeluvaroitus. CPR. Suojeluhälytys. Toiminta suojeluhälytyksen aikana toista. Suojeluhälytys. Pidätä hengitystä ja pidä silmät kiinni. Pue suoja naamari päähäsi. Suoja vartalosi suoja asulla tai sadeviitalla. Välitä varoitus muille ja varmistus sen perille menosta. Älä riisu suoja naamaria ilman käskyä.